Hyvää päivää ja tervetuloa Propellihattu tehtaalle. Nyt kun mä oon saanut melkein vuoden uurastuksen jälkeen tämän jarrupenkin tehtyä, niin Nyt jos aika aloittaa seuraava videosarja. ja eihän tämä jarrupenkkikään vielä täysin valmis oo. Se vaatii vielä hienosäätöä, mutta Mä nyt kumminkin haluan aloittaa jo seuraava videosarja. Ja aiheena olisi nyt tämä erikoisessa virittäminen. Eli tämähän on nyt mulla sellainen pääprojekti. Ja ne, jotka ei ole katsonut aikaisempia videoita, niin minähän alkoin tekemään tätä mopua joskus 1,5 vuotta sitten. Ja minä nyt olen sanonut tätä kiihdytysmopoksi, mutta se tulee lähinnä siitä, että kun mä oon käynyt tällä ajamassa vaan siellä PV-formin vauhtipäivillä, missä kiihytetään kilpaa. Mutta ei tää oikeasti ole mikään pelkästään kiihytyksen tehty. Jos taas pelkästään kiihytyksen, niin taas paljon kevyempi ja pienempi. Nythän tää on kohtalaisen painava mopo. Tai ei ainakaan mikään älyttömän kevyt. Mutta oikeasti tämä on vaan lähinnä semmonen rakenteluprojekti, että ei tätä mihinkään kilpailuun tehdä verenmakuisuus. Ja tässähän olisi nyt pääasiallisena tavoitteena saada mahdollisimman paljon tehua tuolta 50 pytystä. Jotkut on kysynyt, että miksi mä laitan isompaa pyttyä, niin siinä on justi se hauskuus ideana, että kuin tehokas voisi periaatteessa olla laillinen 50-kuutioinen mopo. Tai laillinen, mutta alkuperäinen sylinteritilavuus. Ja nyt minun innoittajana tälle projektille toimii sellaiset 60-70-luvun hollantilaiset 50 kilpamopot. Ne on ollut suurin piirtein tämän näköisiä. Ja sitten niissä on ollut sillä 50 pytyllä monien lähteiden mukaan jopa yli 20 heppaa tehua. Ja niistä löytyy aika paljon netistä videoita, missä ne vettää kilparadaalla jotain 150. Ja nyt mä oon jo aiemmin maininnut, että ultimaattinen tavoite olisi saada se 20 hevosvoimaa tästä sylinteristä. En nyt vielä sano varmaksi, että riittääkö 20 hevosvoimaa teoriassa tältä kampiakselilta vai pitääkö sen tulla tuolta takarenkalta. Se tarkoittaisi, että silloin tältä kampuralta tulee vielä enemmän. ja tässä mopossahan on nyt tämä mun itse volaama sylinteri. Ja tämä ei lähellekään muistuta enää sitä alkuperäistä sylinteriä. Ja siinä onkin paljon sellaisia suunnitteluratkaisuja, millä pitäisi pystyä saavuttamaan se 20 heppaa. Mutta toistaiseksi siinä ei ole lähellekään sitä. Viime kesänä sitten penkitettiin se vähän vajaa 8 heppaa. Ja nyt tuo minun oma penkki näytti sen 5,5, mutta se nyt on vielä vähän vaiheessa, että näyttääkö se liian vähän. Ja tässä nyt on melko monta asiaa vielä pielessä, että todennäköisesti yksi vika on se, että tuo putki ei sovi tuolle sylinterille. Se ei vaan tällä hetkellä jostain syystä ota niin paljon kierroksia kuin pitäisi, että se tehoalue on ihan liian matalilla kierroksilla. Eli siinä on paljon tekemistä. Ja toinen juttu, millä mä arvelen, että mä saan tästä vielä paljon enemmän tehua, on se, että mä muokkaan näitä lohkoja rajulla kädellä. Tämä AM6 läppäkanava on liian huono. Se kiertää liian mutkan kautta tuolta alhaalta, niin mä oon suunnitellut, että miten mä aion suoristaa tuota. Ja mä nyt jossain vaiheessa esittelen tuota sylinteriä tarkemmin ja selitän, että minkä takia siitä pitäisi olla mahdollista saada se 20 heppaa. Ja minkä takia vakiopytystä ei voi mitenkään saada sitä, vaikka mä onkin tällä hetkellä ymmälläni, että minkä takia tämä pytty ei anna edes sitä 10 heppaa. Ja tarkkaan en osaa sanoa, että kauanko tämä projekti tulee kestämään, tuleeko se ikinä valmiiksi. Se on varma, että siinä menee vuosia. Mutta täytyy muistaa, että tämä on pääasiassa sellainen värkkeilyharrastus, että mulla on tässä se idea, että mä teen näitä osia itse. Tässä on esimerkiksi tämä vesipumpun koppa, minkä mä valloin. Ja sitten imukaula ja tankki. Tarkoitus on, että on semmoista mielenkiintoista tekemistä. Mutta olisiko se siinä esittely tälle videosarjalle? Ja nyt voisi aloittaa sen, mitä mä ajattelin tässä jaksossa tehdä. Eli tässä on nyt tämä mopon kaasari. Tämä on tällainen kiinalainen 26 millinen PVK. Ja se nyt tuntuu toimivan ihan kohtalaisen hyvin. Mutta ongelma näkyy tässä, eli mulla ei ole mitään ilmanputsaria. Ei ole ikinä ollutkaan. Mulla on ollut tää sama kaasari edellisessä mopossa varmaan 4 vuotta ja sillä on aina kesällä ajettu siellä vauhtipäivillä ja sitten kun mä oon vienyt sen mopo sinne kissoihin, niin siinä automatkalla on aina pölyä mennyt tuonne ja se ei varmastikaan ole hyväksi moottorille ja tehoille, mutta sillä nyt on ajettu niin vähän, että vaikutuksia ei tietenkään
ole pystynyt huomaamaan. Mutta kyllä mä haluan tähän jonkun ilmanputsarin laittaa. Ja sitten toinen syy on se, että tää pitää aivan kammottavaa ääntä. Eli kun mä oon penkittänyt tätä, niin vaikka mulla on kuulosuojaimet päässä, niin tulee silti korva kipiäksi. Ja siitähän toki varmaan naapuritkin tykkää. Joo, ja mä ajattelin laittaa nyt tähän ihan kunnon ilmanputsari. Totta kai mitään ei voi tehdä helpomman kautta, eli käyttää vaikka sellaista pipercrossia muuten vuosi, mutta kun mä en ole tyytyväinen siihen, että se ei vaimenna sitä ääntä tarpeeksi. Sitten kuuluu edelleen hirviä imuääni sillä piperillä. Sitten mä ostin tämmösen jonkun autoilmanputsari, pieni mikä löytyi. No ois kyllä varmaan löytynyt pienempiäkin, mutta ei jaksanut etsiä niin kauan. Tämä nyt justiin mahtuu olemaan tällä takarungossa. Eli se tulisi suunnilleen tuohon. Eli mun pitää tehdä joku kotelo tällä ja sitten joku putki, mikä menee tohon kaasariin. Ja mä aion tehdä sen kotelon 3D-tulostamalla. Tai en tiedä, riippuu vähän. Kun siitä tulee aika iso ja sillä tulostimella ei välttämättä pysty tulostamaan kerralla sitä. Riippuu, että kuinka hankala se on tulostaa 2 osassa. Jos se on liian hankala, niin sitten mä saatan tehdä osittain pellistä sen kotelo. Mutta nyt mä aion tehdä pahavi malli sitten kotelosta, niin mä voin sitten mallintaa sen tietokoneella ja tulostaa sen. Niin, nyt olisi pahavinen boksi valaamis. Ja tässä kohti tajua, että missä kohti automallia suunnittelijat tekee aina virheitä, kun monesti tulee raivottua, kun jostain autosta ei saa purettua osia pois. Mutta tämä justiinsa saa vielä keploteltua tuon. Ainakin äsken mä sain se sinne. Sanoisinko, että näyttää jopa erittäinkin hyvältä. Sitten tähän kylkeen tulee semmoset kiinnikkeet, jotkut klipsit, mitkä menee näihin runkoputkiin, ettei tarvii vaivautua hitsaamaan korvakkeita tähän. Ja nyt testataan, saako tämän putsari asennettua. Hyvinhän se sinne menee. Sitten mä ajattelin tulostaa semmosesta joustavasta TPU-muovista tähän sen välitorve. Nyt kun tää kaasari on pikkusen vinosa, niin sitten on aika hankala saada sopiva. Niin nyt mä yritän jotenkin merkitä muisti, että minkä verran tuohon milläkin puolella etäisyyttä tuohon laatikkoon.
Joo, nyt olisi aika pitkälti tää malli valaamis. Semmosen 3 tuntia meni pyöritellä tätä. Nyt mä teen tän 2 osassa. Siinä mä tulostan ensin tämä alaosa. Tämä pitäisi mahtua tulostaan tuossa minun tulostimella. Tässä on sitten tämmönen ura, mihin tuo toinen osa sitten liimataan. Ja sitten tästä puuttuu vielä se kansi, mutta mä teen sen myöhemmin. Tässä on ruuvin paikat sille kannelle. Joo, lähti vähän tuo homma lapasesta ja tein tuossa kello ympäri hommia. Ja tämä valmistui 4 yöllä ja nyt kun heräsin, niin nämä oli ilmestynyt tuohon. On tämä vaan uskomaton vehe. Tää on ollut mulla 4 vuotta ja mitään säätöjä ei ole tarvinnut tehdä. Mutta kun silloin kun otti käyttöön, niin kerran piti kalibroida. No niin, nyt olisi nämä ilmanputseria, kun teillä on osat tulostettu. Ja oli kyllä huomattavasti monimutkaisempi homma kuin mitä alkuun kuvitteli. Eli tätä ei mitenkään mahtanut tulostaa yhdessä osassa, niin mä tulostin tämmöisen laatikon yhtenä kappaleena. Sitten siihen tulee 2 tällaista kehystä. Ja sitten se filtteri tulee tuohon. Ja sitten on kansi. Sekin on 2 osassa. Ja sitten on tämmönen imutorvi. Se tulee tähän kannereikään. Ja tämä sitten pitäisi imiä sieltä ajosuunnasta ilma. Ram-airi. Tämä saattaa kyllä vielä mennä uusiksi tää torvi. Pitää katsoa, onko tää liian iso. Ja nyt mun pitäisi liimata nämä osat yhteen. Mutta pitää ensin vähän hiua näitä päitä tasaisemmaksi. Joo, sitten pitäisi liimata nämä ja mä googletin, että mikä olisi parasta liimaa tuon PLA liimaamissa ja kuulemma pikaliima pitäisi toimia hyvin. Sitten mä ostin Piltemasta tämmöistä pikaliimaa ja siinä tulee kans tämmönen aktivointiaine. Ja mä vähän testasin tätä ja tuntuisi kyllä pysyvän niinkö tauti. Mähän pitäisi nyt saada lujasti liimattua, että ne ei sitten lähde halaakiamaan. Joo, eli mä liimasin nämä kappaleet toisiinsa ja sitten mun oli tarkoitus vielä irrottaa tämä kehä tästä ja liimata se tähän uran pohjalle, mutta ei se lähde enää irti. Eli se nyt jotenkin lukittu siihen ilman liimaakin. Mutta sehän on vaan hyvä asia. Pitää kuitenkin jotenkin tiivistää tää reuna, niin mä pistän sitä liimaa tonne reunaan. Tuntuu kyllä aivan älyttömän lujalta tuo pikaliimaliitos, että niin kuin 5 sekunnissa tapahtuu ja ei uskoisi, että voi joku asia liimautua noin hyvin. No niin, nyt ne olisi liimattu. Täytyy kyllä vielä sanoa, että on kyllä aivan uskomatonta liimaa. Tää on niinkö olisi yhtä puuta. No sehän tässä oli tarkoituskin. Ja sitten sillä pystyy hyvin tiivistämään tuon, kun tuonne jäi pikku rako. Niin se vaan muuttui se liima hetkessä tämmöiseksi kovaksi massaksi. Aivan mahtava tuote. Kiitos Piltemo. Kiitos ruotsalaiset. Sehän sopii sinne niinkö nenäpäähän.
Tämä kansi ei sen sijaan sovi niin hyvin. Se täältä puolen tökkää tuohon koteilon reunan, niin se ei aivan täysin tiivistä sitä. Mutta eiköhän tuo kumminkin vältä. Nyt mä tulostin vielä tämmösen imukurkun, mikä menee tuon boksin ja kaasarin väliin. Ja tää on tällaista taipuisaa TPU-muovia. On kyllä ihan yllättävän hyvä. Tästä tuli jopa jääkempi mitä mä ootin ja tää on pikkusen hankala asenta. Luultavasti joutuu tekemään vielä uuden, jos tää ei sovi kunnolla. Siinä on tollaset urat ja se menee sitten tähän reikään. Ja sitten on tämmöset runkokiinnikeklipsit. Nämäkin joutuu vielä luultavasti tekemään uudesta. Ja sitten mä ostin tämmöstä bituumimattua. Tätä olisi tarkoitus liimata tuonne boksi sisään, niin tämä pitäisi vaimentaa niitä ääniä. Tätä mä oon suunnitellut jo monta vuotta, että jollain tämmöisellä vaimentaa se ilmanputsariboksin, niin pitäisi saada ne imuäänet kurviin. Nytten kokeillaan toimiiko se. Joo, nyt olisi vaimennettu tää kotelo. Ja kyllähän se kilpamopo nyt saakin pitää ääntä, mutta siinä on vaan semmonen, että minua itseä sitten häirittää, kun mä sillä tallissa huuata, että tuleeko kohta naapuri ulise. Niin mielellään yrittäisi vaimentaa niitä ääniä mahdollisimman paljon. No niin, ja se olisi taas uusi talli-ilta. Ja nyt kuten huomaatte, niin nyt Mopo-laboratorioon on tullut uusia päivityksiä. Elikkä nyt viime vuosina on hyvästi haaseville vaatteille ja itsensä myrkyttämiselle, joka kyllä aiheutti lukemattomia kertoja katumusta, mutta silti se piti tehdä aina uudestaan. Eli mä ostin tämmösen hieno savuimuri. Tämmönen ihan kunnon nuu Glymovent MNF 230 volttinen, 750 wattia. Ja oli kyllä kallis vehe, että saatais muutaman videon tehdä, että tuon kattaa, mutta menee kyllä tarpeeseen. Ja täällä olisi nyt tää ilmanputsarikotelo paikallaan. Kiinnikkeet ei ollut sopivat, niin se on nyt nippusitteellä kiinni. Tässä on tää välikumi. Sopii yllättäenkin hyvin tohon. Tässä kävi vaan semmonen kämmi, että tästä kotelusta tuli noin 5 milliä paksumpi tässä suunnassa, mitä olisi pitänyt. Ja sitten vähän leviämpiä. Se oli kyllä siinä, että sen sai keploteltua tonne. Ja se aiheutti sen, että mä en saanut tätä niin lähelle tuota kaasaria, mitä mä aluksi suunnittelin. Mutta se ei nyt kovin paljon haittaa. Ja tähän piti tulla tää imutorvi. Mutta tuossa nyt ei aivan suunnittelussa ottanut kohdalle, niin se ottaa tuohon putkeen kiinni. Pitää vielä tää torvi tehdä uusiksi. Mutta nyt on erittäin mielenkiintoista, että kuinka paljon tuo vaimentaa ääntä. Toivon mukaan siinä on aivan huomattava ero. Uskoisin kyllä, että on, kun silloin kun eli tieliikenteessä mopolla, niin olihan se siistiä ottaa se vakioputsari pois ja hirviät äänet tuli, mutta yhtään tehua siihen ei tullut. Ja nyt mä oon tehnyt tavallaan päinvasta se homma, että mä tein itse tuo tavallaan vakiomallisen, vähän niin kuin vakiomallisen ilmanputsari. Aika kovasti pärisi. Nyt olisi tietenkin mielenkiintoista, jos olisi desibelimittari, niin olisi voinut vertailla. Kyllä mä nyt sanoisin, että se hiljeni ja se imuääni muuttui semmoiseksi kumiaksi. Varmaan tiedätte, ketkä on kaasutellut jotakin kotaria tai semmoista, niin niissä on semmoinen kumia imuääni, joka painaa kaasua matalilta kierroksilta, niin tähän tuli nyt ihan samanlainen. En tiedä miten hyvin se kuuluu siinä videolla. Nyt erottuu tuo putkenräpäytys paljon selkeämmin. Kyllähän siinä vieläkin ilman kuulosuojamia aivan jäätävä rääkäsy oli, kun se pääsi kierroksille.
Mutta olettaisin kumminkin, että kyllä tuo ihan selvästi sitä vaimentaa. Sitä voisi laittaa lisää sitä mottua tähän, mutta tämähän ei nyt käynyt läheskään hyvin. Sehän pätki ihan älyttömästi. Pikkusen siltä vaikutti, että se on taas siellä sytkäpuolella vikka. Eli enpä taida päästä nyt vejättämään. Eli seuraava operaatio olisi laittaa nämä sähköt kuntoon. Ainakin mä vaahan tähän kunnon liittimet, niin ei tarvi niitten kanssa enää tapella. Ja on se kyllä ihanaa, kun ei enää savu haise. Uskomatonta suorastaan. Minä olen siitä haaveillut, että voisi yötöpäivää penkittää mopua ja sitten kun nukkuisi, niin mopo kävisi tyhjäkäyntiä tällä. Nyt tähän se jo melkein onnistuu. Liitäntöjen vastuu on nyt ruottalaisilla. Eikö se Apiiko ole Ruotsia? Jotenkin mä kuvittelen niin, mutta ei tässä mainita Ruotsia tässä pussissa. No niin, nyt on yli puolet paskaliittimistä eliminoitu. Vielä niitä kyllä on, kun mulla ei ole noita lattamallisia oikeita Apiikoja. Hirviä patentti tämä on vieläkin. Oikeastaan pitää sensuroida, mutta minä nyt en tällä kertaa pysty parempaa tekemään. Mutta mä vannoin, että mä teen vielä tip-top sähköt tähän. Kuulosti kyllä, että se helpotti siihen ihan selvästi. No niin, nyt kun mä oon saanut tehtyä tämän akuutin parannuksen tähän, mitä mä oon suunnitellut jo monta vuotta, niin nyt voisi aloittaa se varsinaisen virittelyoperaatio. Ja nyt tähän se tilanne on se, että tässä ei ole siis tehua paljon mitään. Ja minäpä nyt yritän selittää, että mistä mä luulen, että se pääpiirteittäin johtuu ja mitä mä aion muokata tuohon seuraavaksi. Ja nyt tähän nämä virimoottorit tahtoo olla sellaisia, että se ei vielä riitä mihinkään, että tähän saa nämä palikat kiinni. Vaan se koko paketti pitäisi saada toimimaan yhteen ja yleensä se vaatii ihan älyttömästi aikaa ja kokeilemista, kun siinä samalla sitten löytyy kaikkia vikoja ja osia hajua. Moottoriharrastajat kyllä varmaan tietää, mistä mä puhun. Ja nyt silloin viime kesänä, kun mä sain tämän mopon kassaan, niin siinä vaan käytännössä oli nuo palikat, mutta en mä ehtinyt käytännössä ollenkaan testata sitä. No sitten siellä kissoissa paljastui vaikka minkälaisia vikoja. Nyt mä oon tehnyt tämmöisen hienon listan, missä on pääpiirteet ne jutut, että miksi siinä ei ole sitä kuuluisaa tehiä. Ja tuo eka olisi nyt tuo sytytysennakko, kun se on kaikista helpoin. Ja tässä olisi pari kappaletta tämmöisiä CDI-bokseja. Mä oon tietenkin mun itse kehittelemiä. Mä oon joskus 2017 kehitin sellaisen CDI, mikä toimii tuossa AM6 Ducati sähköisen. Ja tää on siis ohjelmoitava CDI, eli tämä voi yhdistää tietokoneeseen ja sitten sieltä pystyy säätämään sytytysennakon sopivaksi kaikille kierroksille. Eli normaalisti moppoossa on kiinteä sytytysennakko, eli siinä on vaikka 20 astetta ennakkoa tyhjäkäynnillä ja sitten siitä eteenpäin koko kierrosalueella. Tai yleensä se saattaa sitten jonkun 3-5 astetta myöhästyä sillä vakio CDIllä, mutta siinä ei varsinaisesti ole sellaista niin kuin säätyvää sytytysennakkoa. Ja sillä saa jonkun verran etuja, että jos sitä pystyy muuttamaan sitä ennakkoa kierrosten mukaan, kaksitahtisessa saa jonkun verran lisää keskialueen vääntöä. Jos on semmoinen oikein kunnon tehopiikki, jos on voimakas resonanssi, niin ohjelmoitavalla CDIllä saa helpotettua sitä keskialueen väännön puutetta. Ja sitten myös huippukierroksilla, niin jos paras teho on vaikka 12 000 kierroksella, niin sitten se CDI voi laittaa vähentämään sitä ennakkoa sen 12 tonnin jälkeen, niin se sitten kuumentaa sitä pakoputkia lisää ja sitten se kone kiertää pidemmälle. Mutta ne erot ei ole mitenkään hillittömän isoja, että tämä ohjelmoituva CDI ei tosiaankaan ole mikään taikalaatikko, millä saa monta heppaa lisää tehua, mutta kyllä se monesti voi olla ihan selvä se ero kuitenkin. Joten tämä boksi on vanhempi, minkä mä oon tehnyt varmaan 5 vuotta sitten ja mä oon käyttänyt tätä siitä asti. Tämä oli siinä Samurai-rungossa ensin, missä mulla oli tuo moottori ensin. Ja tämä onkin päässyt kulahtamaan, kun tänne sisällä on mennyt pölyä ja öljyä. Ja sitten mulla on tässä tämmönen uudempi boksi, jossa on parannuksia.
Ja tässä vanhassa on semmonen softapuki, mitä mä en moneen vuoteen tiennyt, että se on siellä. Ja hyvät katsojat, tässä näette nyt kuuluisan Samurai 40cc, joka ilmeisesti nosti minut kuuluisuuteen. Ja tämä ei ole nyt pärissy varmaan puoleen vuoteen, mutta kyllä mä aion tästä tehdä vielä lisää videota. Pitää vaan saada tuo erikoisessa nyt jonkinlaiseen vaiheeseen ensin. Mutta tässä on myös tällainen mun itse tekemä CDI. Ja jotkut varmaan muistaa niistä mun videosta, että tässä mopossa oli semmoinen vika monta kuukautta, mitä mä en meinannut millään löytää, että mistä se jo. Eli tässä oli sellainen, että se niinku kylmällä koneella kiersi hyvin, mutta sitten kun se vähänkin kuumeni, niin se menetti kaikki yläkerrostehot ja se ei vaan sitten kiertänyt enää enempää. Ja se oli sen takia niin hämmäävä vika, kun se aina kylmällä koneella toimi, niin sitten siinä oli kaikenlaisia arveluita, että mitä tuolla saattaa tapahtua. Että mä käytin 1 000 000 kertaa auki tuon kaasarin ja porrailin tuolta kaikkia tyhjäkäyntikanavia ja kaikkia mahdollista vaihoistefaat ja laakerit ja kaikki. Ja yritin säätää tätä putken pittu. Mikään ei auttanut. Ja sitten lopulta paljastui, että se johtui koodipukista, mikä oli tuo CDI-softassa. Ja se sama puki on myös tässä vanhassa boksissa. Ja se vika on sellainen, että se aiheuttaa sen ennakon heittelyä yläkierroksilla. Eli se ei pidä sitä ennakkoa tasaisena. Ja se on erittäin kummallista, että minkä takia se oireili sillä, että se kuitenkin kylmällä moottorilla toimi hyvin, mutta sitten kun se vähänkin lämpeni, niin se rupesi oireilemaan. Mutta tässä on kyllä se ero, että tämä ei tee sitä samaa. Eli tämä ei tunnu menettävän niin samalla lailla tehoja, kun se lämpenee. Mutta se vika kuitenkin on siellä ja mä epäilen, että se vaikuttaa. Mutta kuitenkin mä käytin tätä boksia monta vuotta ja mulla oli silloin 70 pytty tuossa ja se tuntui toimivan ihan hyvin. Ja oli siinä ihan hyvin tehojakin. Mutta mulla on tässä nyt parannettu boksi, mistä on korjattu se puki, niin sehän on ihan helppo homma vaihtaa tämä tilalle ja kokeilla, että vaikuttaako se mitenkään. Ja katsotaanpa sitten vielä näitä muita vikapaikkoja. Eli toinen on liian matala pakoaukko tuossa sylinterissä. Eli tässä on tää mun pilalle mennyt sylinteri. Siinä mopossa on nyt tämmönen samanlainen kiinni. Ja tässä on tää kolmiosainen pakoaukko, minkä pitäisi olla kaikkien taiteensääntöjen mukaan tehty. Mutta tässä kävi kuitenkin sellainen juttu, että mä olin vähän liian konservatiivinen tämän kanssa, eli tämä on pikkusen liian matala. Eikä nämä lisäaukot ole niin levyitä, mitä ne voisi olla. Ja tässä on ajoitusta ehkä joku 185 astetta, mutta se voisi olla vielä jonkun verran korkeampi, eli siinä voisi olla 195-200 astetta ajoitusta. Tässä matalemmassakin aukossa on kyllä ajatus, eli kun tämä aukko on matalempi, niin se parantaa tehoalueen laajuutta, mikä ei ole ollenkaan huono asia. Mutta mä nyt oon aika varma, että jos tätä viilaisi korkeammaksi, niin sillä saisi hyvin lisää yläkerrostehoja. Sitten kolmas on huono läppäkanava noissa lohkoissa. Ja minä selitän tuosta varmaan myöhemmin lisää, kun muuten tämä video menee liian pitkäksi. Ja sitten on huono pakoputki. Eli tämä pakoputki on nyt semmonen pikamalli, mikä mun piti saada 2 päivässä tehtyä. Ja mulla ei ollut siihen suunnittelua aikaa, että mä vaan syötin siihen Blair Exhaustin laskuriin jotkut järkevät arvot ja sitten tekkiin tuon putken. Ja nyt monet ei varmasti tiedä, että mikä se Blair Exhaustin laskuri on. Ja se on aika lailla semmonen sisäpiirijuttu, mutta minä voisin siitäkin selittää jossain videossa. Noihin pakoputkiselityksiin pitää varata omaa video. Mutta käytännössä tuo putki saattaa olla huono, että se ei sovellu tuolle sylinterille. Sen pitäisi olla lyhyempi tai sitten pitempi ja sitten tämä muotoilu ei ole hyvä. Ja sitten on kuuluisat kaasarisäädöt. Ja nämä kaasarisäädöt on nyt semmonen aika yleinen syntipukki, että sitä sanotaan, että jos säädöt on piilossa, niin mopo joko leipoo kiinni tai sitten se ei kulje mihinkään. Ja nyt voin kokemuksesta sanoa sen, että se on kyllä totta, että se leipoo kiinni, jos ne säädöt ei ole kunnossa, mutta silloin jos ne on edes suurin piirtein kohdilla, niin sen ei pitäisi ihan mahdottomasti rajoittaa tehoja, että onko siellä justiin oikean kokoinen suuti. Eli nämä kaasarisäädöt ei ole nyt mikään kovin merkittävä tekijä, mutta nuokin pitää kuitenkin katsoa läpi, kun minä olen nyt se aika lailla mutuutuntumalla kokeilu, että millä suuttimella se tuntuu toimiva eikä leikkaa kiinni. Ja sitten 6 on väliä sylinteri. Eli silloin kun mä tein tämän sylinterin ja porasin sen, niin mä epäonnistuin siinä poraamisessa. Siihen jäi liian vähän hoonivaraa ja sitten
sitten se pinnanlaatu oli liian karhia. Mulla oli sorvissa vääränlaiset syöttösääjöt. Niin sitten mä joutuin hoonaamaan se aika väliäksi. Ja sitten kun se vielä pari kertaa leikkasi kiinni, niin sitten mä menin hoonaamaan sitä lisää, kun mä siinä paineessa kuvittelin, että mitä jos mä oonkin vaan mitannut väärin ja se on silti liian tiukka se porraus. Eli tässä on nyt kääntivälystä varmaan joku 10/100 milliä, vaikka tämmöisessä 50-kuutioisessa pitäisi olla nestejäähytteisessä voi olla 5 sotkua tai jopa 4. Eli se ei nyt ainakaan niihin tehoihin auta. Mutta toisaalta semmoisen epäilyargumentin voisin kumminkin heittää, että minun kokemuksen mukaan silloin, kun jos sylinteri tai mäntä on ihan kunnolla väliä, niin se ei taho lähteä kääntiin eikä käydä tyhjä käyntiä. Ja sitten se on varsinkin alakerroksilla tosi puutunut. Mutta tämä lähtee tosi helposti kääntiin ja tuntuu pysyvän tyhjäkäynnillä. Ja tässä nyt kumminkin tuntuu ihan selvästi puristuksia. Niin minä nyt en usko, että se ihan mahdottomasti vaikuttaa, mutta ei se kumminkaan ole paras mahdollinen. Ja mä porraan tuo sylinteri uudestaan ja laitan sinne isomman männä. Siinä on nyt tasan 40 millinen mäntä ja se vakio koko on 40,3 eli tässä on nyt vielä jopa pikkusen pienempi mäntä mitä vakiossa. Eli tuossa olisi nyt pääpiirteet tänne jutut, mitä mä aion parannella tuohon siinä toivossa, että siihen tulisi enemmän tehua, tyyliin huomattavasti enemmän. Sitten kun siinä on 12 heppaa, niin sitten se alkaa vasta olla hehtaarilla, mutta silti vielä mahdottoman kaukana sitten 20. Mutta olisikohan siinä nyt tarpeeksi selitystä ja nyt mulla olisi tarkoitus kokeilla tää CDI, että vaikuttaako tää mitenkään siihen tehoalueeseen tai tehoihin ylipäänsä. No niin, ja nyt luonnollisestikaan tuo jarrupenkki ei toimi kunnolla. Eli nyt kun mä oon taas muuttanut tuota koodia ja yrittänyt parannella sitä, niin nyt se on taas sekaisin. Ne samat PID-arvot ei toimi enää. Mutta siellä on myös joku bugi, että se menettää taas tuo USB-yhteyden. Se aina yhden vedon toimii ja sitten se menettää se. Pakko yrittää korjata se, kun muuten on aivan liian raivostuttavaa yrittää tuota. No niin, otti omaa aikansa korjata se bugi, mutta onneksi sain korjattua. Ja nyt täällähän päästiin jopa 6 heppoa. Mä luulen, että se johtuu nyt siitä, että mä sain tuon jarru sääjettyä paremmin ja nyt se antoi enemmän kuormaa tässä. Mutta se vieläkin antaa liian vähän kuormaa tällä alakierroksilla. Mutta eipä se CDI näytä vaikuttavan tähän tehoalueeseen. Eli tässä on ihan järkyttävän kapea tehoalue. Huiput on tuossa 10 000 kierroksessa ja sen jälkeen tipahtaa ihan niin kuin seinä. Ja tässä on nyt aika huvittavaa se, että tämä on just samanmuotoinen mitä silloin siinä vauhtipäivien dynossa. Siinäkään ei ollut mitään yläkerrostehoja enää se huipun jälkeen. Ja mä olin lähes täysin varma, että se johtui siitä, että siinä vuosi se kansi, mutta nyt siinä pitäisi olla tiivis kansi ja ei vaikuttanut millään tavalla. Joo, eli se softabugi ei vaikuttanut mitään. Mutta nyt mä kokeilen muuttaa sitä ennakkoa. Eli tässä on nyt sellainen käyrä, että siinä oli alakierroksella 26 astetta ja sitten jossain 10 000 kierroksessa se puottaa sen 20. Niin se nyt on hituusen epäilytty, että se tuntuu, että just sillä kohtaa ne tehot romahtaa, kun se muuttaa sen ennakon. Ja mä ohjelmoin tänne nyt eri käyriä, niin mä voin tästä kytkimestä vaihtaa, että mikä siellä on. Ja kokeillaan pistää aikaisemmalle. Nyt siinä on semmonen käyrä, että koko alueella on 25.
heppaan päästiin taas. Tässä mun softassa nyt vähän sekaavasti näkyy hirviä riviä näitä käyriä. Kun mä lataan sinne edelliset tuohon, sen ei kuuluisi näyttää näitä tässä. Tuosta nyt ei saa selvä, että mikä se lukema on. Sitten kun verrataan siihen edelliseen sytkäkäyrään, niin ei mitään eroa. Ehkä jotakin eroa on alakierroksilla, mutta tuo nyt saattaa mennä muunkin piikkiin, muunkin asian piikkiin. Mutta enpä mä oikeastaan uskonutkaan, että tuo vaikuttaa. Yleensä jos se sytkäennakko on pielessä, niin silloin se päättikin. Nyt voisi vielä koittaa myöhempää ennakkoa, eli 17 astetta. Enpä kyllä usko, että se vaikuttaa. Joo, 17 asteella ei saatu mitään tehoja. Tuossa oli se 25. Sitten mä koitin ihan pirruttaan pistää sen 30 asteeseen. Ja sillä se rupesi kuulostaa jo vähän erilaiselta ja sinne tuli niin jyrkkä tuo tehopiikki, että ei tuo jarru pysynyt taas peräänsä yhtään. Ja tuossa mentiin jo vähän yli 6 heppaa. Taitaa olla 6,5. Tuossa oli se 25 astetta. Eli selvästi tuli alemmille kerroksille tehoja, mutta yläkerroksille ei. Mutta sitten siinä kävi semmoinen kummallinen juttu, että se menetti sitten tehoja. Eli ennakko oli edelleen se 30, mutta sitten se jaksoi enää vaan tuon verran. Joo, surullisia uutisia. Hetki sitten tuntui, että se oli menettänyt puristuksen, mutta nyt taas ei tunnu. Mä vähän epäilen, että olisiko kannentiiviste antanut periksi. Tämä taitaa seota tämä mikki täällä, kun nyt siinä ulisee tuo langasyöttö, vaikka siinä ei ole edes virtaa päällä. Sitten kokeilin vielä uudestaan, niin sillä 25 asteella niin ei se enää jaksa kuin 5 heppaa. Eihän tämä nyt näin pitänyt mennä. Erikoista on se, että se käy ihan hyvin. Ja kyllä se tyhjäkäänteekin kävi. Mutta ei ehkä lähtenyt niin helposti käyntiin. En kyllä oikein keksi muuta kuin sen kannentiiviste. Tai ehkä jos läpäät olisi hajonnut. Mutta ei se kävisi niin hyvin alakierroksilla. No niin, ja seuraavaksi sitten kantta auki. Seuraavassa osassa selviää, mitä tuolta kannealta paljastuu. Tätä videota joutuitte odottelemaan melkein 2 kuukautta, mutta voisin melkein luvata, että seuraava tulee nopeammin. Ehkä jopa alle kuukaudessa. Kiitoksia paljon katsomisesta ja nähdään seuraavassa osassa.